tunteiden mittaamista testataan ihan ekaa kertaa. Jos me pystytään selviämään näistä valtavista teknisistä haasteista, niin se on hyvä juttu. Me oltiin ajateltu, että me laitettaisiin nämä mittarit Tommin päähän syyskuun derbyyn. Mitä? Oletteko te hullu? Niin, se on se kevyin tietenkin peli, mitä tässä on siis luvassa. Että se herättää kyllä niinku ekstra, selkeät ekstra latausta ja niinku vahvoja tunteita. Että tupa täys fanit myllää alusta loppuun. Se on, pelataan Helsingin herruudesta. Ja se on, tiedät, että se on faneille iso peli. Se on meille iso peli. HJK on aina tietenkin Suomen menestyneen seura. Ja kyllä se on niinku myös sellainen päänahka, minkä haluaa napata. Kaksi perinteikästä omasta seuraamilla on kovat, molemmilla kovat fanit. Kyllä siinä vaan tulee niin kuin isot tunteet, isot lataukset siihen. Ei todellakaan vaikea syttyä. Realistinen tavoite on se, että se toimii puolet pelistä hyvin, mutta sen jälkeen kosteus tuhoaa noin elektrodit sen päässä. Ja sen jälkeen se datarupeen menee niin huonoksi, että me ei saada sitten enää kunnolla mitään irti. Tai että se rupeaa olemaan enemmän random dataa, mitä ihmiset näkee, että sillä ei ole välttämättä enää. Kyllä, tässä on tosi paljon panoksia. Moro! Antti, mulla on semmoinen olo, että tänään kaikki menee hyvin. Meillä ja teillä. Se olisi upea. Täällä on taas hieno ilta, tulee hieno. Ei ole 17 lämmintä. Joo, nyt on niin kuin, ei muuta kuin nauttia vaan tästä kokemuksesta. Heti kun otteluohjelma julkaistaan, niin kyllä laitetaan kalenteri jokainen derbyistä. Kyllä se on sellainen juhlapäivä, ihan omanlaisensa karnevaalinsa, jos näin voisi sanoa. Jännitys hän tulee jo siitä pelistä ja peli on aina sellainen flow-tila. Mä voin itsestäni sanoa sen, että kun me ollaan voitettu, mä saan unta seuraavana yönä. Onneksi me tehtiin tiistaina uusi vielä Tommille sitten treenien jälkeen. Vähän testattiin noita teippejä ja täytyy, että meillä oli vaan huonot teipit. Terve! Moro! Vau, ihan virve. Mä odotan, että se ensinnäkin niin kuin onnistuu, että se anturi pysyy päässä paikoillaan ja kropassa ja lähetin toimii. Pirlevy ei enää mene rikki hiestä. Sitten kun mä menen sinne paikan päälle, kun pystyy aistimaan se fanien intohimo, niin onhan se niin kuin ihan älyttömän hieno kokemus. Et kyllä se, että tuohon nyt tuodaan vielä tämmöisiä lisäelementtejä mukaan, niin onhan toi aika makea juttu. Tietysti, että joku avaa oman aivokapasiteettinsa ja haluaa kertoa sen eteenpäin, niin se on aivan uutta, mutta tämä on viidettä. Kaikki säkin suostuit, niin minä paana, mutta... Ei, mä en, tämä kortsiota tuli mulle niin kuin silleen... Se tuli silleen puoliksi puskista. Tai IFK-fanina on tosi helppo lähteä derbyyn, kun tietää, että on enemmän IFK-laisia katsomassa ja lähtökohtaisesti me lähdetään altavastaajana niihin matseihin. Niin... Toivottavasti Antti pystyy pitämään IFK-sarjassa. Se on suomalaisen futiksen pelastus, kotimaisen futiksen pelastus. Kun katsot historiaa kauneimman seuran, niin nähdä voit sen rakkauden. Kauden, kun sota seuratassa, voi nähdä sateella auringon. Voi nähdä sateella auringon. Sen takia me ollaan tekemässä tätä, että me opitaan samalla kuin ihmisetkin oppii. Tehdään sitä, mitä ihmisiä kiinnostaa. Toinen taistelee mestaruudesta ja toinen sitä vastaan, että pysyisi niin kuin liigassa ensi kaudellakin. Niin panokset tosi kovat. Kyllä mä uskon, että se voisi olla sellainen, ei vihdoinkin meidän voida voittaa, että 2-1 IFK:lle. IFK vie 2-1. Pelin aikana ensimmäistä kertaa maailmassa. Mikään ei ole vielä hajalla.
Se on parhaimmillaan sitä, että mitä urheilulta haetaan. Kovaa kilpailua, tunnetta, oman joukkueen kannattamista, suuria tunteita, intohimoja. Sitähän urheilu parhaimmillaan on. Se viihdyttää ihmisiä. Pelattu kohta 80 minuuttia, eli toinen puoliaika jo pitkällä. HIFK johtaa 2-0, mikä tuntuu hyvältä. Kaikki toimii edelleen, mikä tuntuu, sata tuntuu ehkä vielä paremmalta. Dataa tulee nätisti, vaikka Tommi puskikin yhdessä vaiheessa. Ja kaatunut ja käynyt selällä ja kaikkea, että tosi hyvä fiilis. Eikä ole vielä niinku itsekään repinyt laitteet irti, eli ei näytä häiritsevää hirveästi. Eli nyt ollaan jo onnistuttu paremmin kuin mitä mä ajattelin, että voitaisiin onnistua. Ihan helvetin hyvä fiilis. Saatiin homma pakettiin ja kaikki toimii ihan täydellisesti. Tekniikka toimii ihan täydellisesti. Tietysti hauskaa, että pelikin päättyi noin päin. HIFK:lle tuli voittaja. En tiedä, nyt on vielä paljon tekemistä siinä, että tutkitaan dataa myöhemmin, että mitä voidaan parantaa. Ja tämä oli pilotti kaiken kaikkiaan. Ihan huikea fiilis. Ihan käsittämätöntä, että onnistuttiin. Eka kertaa maailmassa. Livenä.